Positiivinen, saanut paljon apua ja neuvoa käytännön asioihin. Varsin hyvä kokemus, sillä kuullessani jälkihuollon päättyvän olin jopa hieman surullinen. Sieltä on saanut hyviä neuvoja elämään ja muutenkin tukea haasteisiin ja tykkään kovasti mun sosiaalityöntekijöistä. Isän ja äidin roolit elämästäni ajoittain puuttuvat, niin sosiaaliohjaaja on hyvin hoitanut nämäkin roolit. Sosiaaliohjaajani teki jälkihuollosta parhaan mahdollisen. Ensimmäisen vuoden jälkeen uskalsin kunnolla päästää hänet elämääni ja sen jälkeen jaoin hänelle miltei kaiken. Oli kyse ihmissuhdeongelmista tai Kelan hakemuksista. Ohjaajani kanssa kokeilimme uusia harrastuksia, kävimme kahvilla ja voin sanoa hänen todella tunteneen minut. Varmaan ehkä, kun käytiin mun sosiaalityöntekijän kanssa kalassa kesällä. Suosittelen jokaisen jäämään jälkihuoltoon aluksi ja ottamaan palveluita sen verran, mitä kokee tarpeelliseksi. Itse en uskonut tarvitsevani jälkihuoltoa, mutta siitä on ollut suuri apu varsinkin ensimmäisen asunnon kanssa ja opintojen aikana raha-asioissa. Ehdottomasti, sillä itsenäisyyden alkutaipale on ajoittain haastava ja oma perhe ei välttämättä osaa tai pysty auttamaan sekä tukemaan niin paljon kuin oma ohjaaja. Ohjaaja myös tietää valmiiksi paljon käytännön asioista, Kelan ja työkkärin hakemuksista, joita perhe ei. Turvallisia ja välittäviä aikuisia ei voi olla liikaa koskaan. Suosittelen, koska sieltä saa tukea elämän erilaisiin haasteisiin, ja itselle tämä jälkihuolto on ollut hyvä asia, ja olen tykännyt mun sosiaalityöntekijöistä paljon.